Joo, terve kaikille. Nyt ihan ekaks, niin sori nyt, kun et tullut pitkä aikaa videota. Sanon nyt vähän muuta. On pitänyt ton Jonnen kanavalle kuvata video ja muutakin. Ei nyt ehtinyt. Ja muutenkin mankiin rassannut, niin sori, kun ei nyt tullut video ihan ekaks, että nyt täällä on rageesia. Niin kaikille tiedoksi, että tossa on 100 €. Siis se nyt ei vaan näkynyt tossa, kun tossa on pelkkiä 20-kymppisiä, mut tossa siis on 100 €, että Pertti, kuka oli mennyt sinne kommentoimaan, että tossa on jo 100 €, että tuossa on vain jotain 40-50, niin tuossa on 100 €. Joo. Et siihen kaikille tiedoksi ei tarvitse kommentoida. Joo, 55. Kumpi on nyt pidempäivän puhelin ja mitä niinku, millä pystyy pelata? Niin mä nyt vaan laitan tänne ilman puhelin, mutta tarkoittaa siis silleen, että ilman mitään. Esimerkiksi Nintendo Switch, tietokone, puhelin. Terkkari saa katsoa, se on ainoa hyvä puoli tässä, mutta kaikki, jotkut ehkä muistaa True-katsojat, että mä teen sen 24-vuotiaan puhelinti ja sekin oli tuskaa, niin toivotaan, että pärjätään tässä haasteessa jotenkin paremmin, mutta Samppa on kyllä tuollaan kunnon Snapchatteri Jonne, niin se ehkä hävii ton haasteen, mutta kumpi on pidempään ilman puhelinta, mitään nettiä ja Nintendo Switchiä ja kaikkea mahdollisia, millä pystyy olla. Terkkariin saa vaan kattoo, niin voittaa. Minä on se äiti, niin minä voin ottaa nää puhelin. Ja tää voi kestää sit ehkä yli 24 tuntiakin, jos me jaksetaan, mutta varmaan kestää tän päivän ehkä. 24H tää video. Katsotaan kauan tää kestää. Nyt on siis torstai. Niin. Saan paljon 3 videoa, mutta 2 semmoista kunnon videoa. Se on aika se selittely. Niin. Ja nyt sä hankki sen mikin, niin käykää tilaa linkki deskis. Niin Sampan kanava. Siinä nyt on jo 2000 tilaa ja tuli täyteen. Tuli aika paljon tossa, vaikka en mitään video maininnut, mutta käykää tilaa linkki deskissä. Yritetään saa sille vaikka no paljon tilaa. Katsotaan nyt tää video, koska mitä me nyt löpitellään. Vie toi puhelin tonne ja meidän pitää varmaan noita iskitä noin hoitaa tosta. Me hoitetaan ne nyt ja sitten varmaan lähdetään viemään pulloa kauppaan tai jotain juomaan Lidlistä. Lähdetään mummolla trampalle, että se on meidän plääni nyt tässä vähän aikaa. Aloitetaan tää video ja joo, pistäkää liike. Joo, ei muut. Nähdään kohta, me hoitetaan ne iskit ne. Moi. A few minutes later. Vaatii paljon 10, teiten 5. Ja 5x5, mä pystytään vielä kuvaa täällä kameralta. Tää nyt näyttää sitten se on akku, mutta kyllä tässä vähän vielä on. Otetaan tällään koneesi. Tänään testissä. Joo, 5x5. Nyt ollaan tullut legendaarisella trampalla. Ihan oikeasti niinku, en suosittele olla, paljon täällä varmaan 30 astetta. En mä nyt puhelimella kattoo, mutta me aletaan pelaa Sampan kanssa semmoista hienoa ballobeliä tästä trampalla. Ja täällä on oikeasti ihan sairaan kuuma. Kommentoikaa sitten, että sen tunteen, että ootte täällä trampalla saakeli helteä. Tää on ihan tulee Sampan kaveri vissiin jossain vaiheessa tai jotain, mutta en mä tiedä jaksa mä kuvata, kun tää on oikeasti ihan sairaan kuuma. Onnes me ei nyt kuvata mitään 2NH trampalla. Tää on ihan tuska. Joo, meillä on saanut oma nimi tässä. Mä nyt ei sit sano, että se on vähän kringi. Joo, palaa asialle kohta. Joo, nyt ollaan lähdössä täältä pois. Mä oon pyörällä nyt. Joo, älkää ihmetä, jos kuuluu joku tuulen ääni tai joku, mutta täällä on oikeesti ihan sairaan kuuma, niin mä oon nyt pyöräilemässä tässä, niin täällä on oikeesti ihan sairaan kuuma, niin täällä jaksaa oikeesti olla niinku trampalta. Jotain 30 astetta ehkä. Tai no ehkä jotain 25. En tiiä, uimiin tekis aika 5x5, mut joo, meikä nyt tässä kotiin täällä pyörällä. Mä lähden nyt tän jälkeen varmaan mankille vähän ajelee. Ja muistakaa nyt pistää tykkäys ja tälle videolle saatte vielä lisää tämmösiä, koska rip 100 €, joo. Vaikka se nyt mun raha ei ollutkaan, mut silti. No ei nähdä jossain vaiheessa, mä sit taas kuvailen, mä nyt menenkään kotiin tästä. Joo, nice. 2000 years later. Mä oon taas ulkoa ja GoPro on taas messis, kun en mä oikeesti, kun mä haluaisin hankkia semmosen kunnon pokkarikamera, mut onhan tää GoProkin hyvä laatu niinku. Tässä on hyvä äänenlaatu ja hyvä laatu, niin en mä tarvi. Meikä on nyt Sampan jovolla, pöllin sen. Ja Samppa vetää siinä skeittilaualla, niin se on siis alkanut skeittaa 5x5. Ei se tollia lähtee helposti. Meillä tuli nyt hirveä sipsihimo, niin mä käyn hakemaan sipsiä ja dippiä. Sitten meillä on koripallo, Sampa ehdotti, että minä pelaan koripalloa. Se on muuten hyvä idea. Vanhalle koululle, sen ala-asteelle, kun se on nyt seiskalla menee. Niin mennään sinne ja mun ala-asteelle. Niin mennään sinne pelaa koripalloa, kun siellä on sellaiset uudet korit ja kaikki 5x5 jutut. Niin joo, että kuvataan taas GoPro, mutta tässä on hyvä laatu, niin ei tää haittaa. Mennään nyt sinne kauppaa, että eikö mennä K-Markettiin? Joo, mennään sinne, että palaillaan sitä asialle, kun me ollaan siellä. Nice. No niin, chipsjurastolla saavuttaa. Samppa sanoi, että täällä on iso valikoima, niin onhan täällä nyt iso valikoima. Meikä ottaa tänään testissä joku dippi. Voisin ottaa tän testiin. Tästä on tässä videossa. Tästä onko siellä koulu sit näitä? Ok, no me otetaan nää. Ja sitten nää chipsit. Niin nyt tulee, nyt pistä kommentteja, jos sulla tekee mieleen nyt sipsi. Me ei tarvitse fleksata, että meillä on sipsi. Nyt on kiva juttu sekin, että me pystytään katsoa kelloa paljon se on, mutta se on ehkä jotain 8 kohtaa jotain. Joo, eli nyt aletaan unboxaa näitä kermaviili. Kattokaa tätä Sampan sekoittamaa. Sekoitettiin sipsillä nää dipit, niin kattokaa tätä Sampan. Kattokaa nyt. Tää on tämmöstä jäykkää. Tää on väärin, kun sekoitettiin. Tää on oikein. Niin katsotaan sen sipsi ja syö se. Otapa siitä. Mä dippaapasin, niin kattokaa miten jäykkää tää yhden sipsi on. Kattokaa, kun se laittaa. Tuo on tommoset jäykkää, niin. Noni.
Ritta. Pelot katot meikäläis. Mä en kaatanut siis kaikkia. Mulla on täällä vielä tätä. Niin, kattokaa. Ja tää mun on sit tämmöstä neste. Tää on tämmöstä niinku smoothia. Kattokaa, kun tän vetäsee tossa. Tää on tämmöstä smoothia. Ihan samanlainen. Niin. Siet vaan tee silleen näin. Kattokaa, kumpi on oikeensa. Tää on minusta oikein. Ei oo. Et se vaihtaa väriä. Toiseks sais kattoo, moro. Mennään kohta pelata korista, että palaillaan siitä. Mä varmaan kuvaan sit korista, se mitään mielenkiintoista. Joo, on niinku piknikki 5/5. Kommentoi, jos sulla tekee mieli tällä hetkellä sipsi. Meikäl tekee ainakin. No, 2, 2, 4, 5. Mentiin just nukkuun, mä pesin just hampaat ja Samppa meni jo nukkuun ja meikä menee kans nyt nukkuun. Ja emme nyt enää tehty mitään sen jälkeen, kun me tultiin täältä, tai tultiin sieltä ulkoa, niin me ollaan vakattu telkkariin ja maatui ja syötiin tosiaan. Ei tää nyt silleen vielä tunnu silleen missään, että tarvitsisi puhelimen, mutta on se nyt kiva. Palaillaan huomeen asialle ja katsotaan, kestetäänkö me huomeen. Ei, mä uskon, että ne ei ehkä huomiin päivä enää kestettä, että jompikumpi luovuttaa huomeen. Samppa miettii jo tuon suihkus, kun se kävi, niin että se lopettaisi tämän haasteen, mutta se oli vaan silleen, että en mä vielä viitin lopettaa, mä haluan häviä topille. Niin. Mutta meikä mennä nyt nukkuu, että palaillaan aamulla sit asialla. Joo, hyvää yötä kaikille. Tai huomenta vai milloin te katsotte video. The next day. Terve kaikille, nyt herättiin. Tämä ei Samppa vielä herännyt, mutta mä heräsin äsken. Ja kyllä menen vähän yli, mutta ei heräsin tossa 5 minuuttia siitä about. Kyllä tää on niinku tyhmää, kun yleensä mä aina aamulla menen koneelle ja jotain alan editoimaan tai pelaa jotain. Ei voi. Tosi nää 5 tuntia tätä haastetta jäljellä, niin sit me ollaan oltu 24H ilman puhelinta. Siihen, jos mä pystyisin olla siihen 3 asti ainakin. En tiedä Sampasta vielä, aluksi se ei oo. Pystyyköhän se olla 24H, mutta mä yritän, meillä on 5 tuntia aikaa, että me ollaan 24H täällä oltu. Älkää nyt ihmetelläkö, jos mun ääni on väitämmä. Mä heräsin siis 5 minuuttia sitten kusetan, niin vähän näyttää tämmöselle. Mun plääni 24H, jos mä sen yli pystyn olla, niin 5/5. Mutta ainakin se, en oo niin nössö, että niin, joo. Mä nyt tiedän mitä mä tein, varmaan menen kattoo tosta TV:tä jotain. Chillisti. Palaillaan kohtaan siellä, että taas tapahtuu jotain, tai Samppa feilaa tätä jotain. Joo, tai mä feilaan, en mä tiedä mitä onko tässä kamerassa jotain. A few minutes later. No niin, nyt tuli sellainen juttu, että kattokas kello. Vai eikö tää on väärässä? Kello on nyt 12:30, tätä ei oo siirretty silloin, kun kellot vaihtui. 12:30 Vai onks nyt oikeesti? No. Tää on jätkä. Topi luovuttaa. Enhän luovuttanut. Tää voi kestää sit ehkä yli 24 tuntiakin, jos mä jaksetaan mut. Siellä luovutit. Ja kattokaa mikä mulla on täällä tasku. Täällä on tää 100 €. Sä et pystynyt, kun Samppa sanoi vaan tossa äsken, että pitäis kuvata video ja laittaa striikit, niin siellä se nyt Samppa kusi. Täällä olisitteko uskon? Noni. Arvon miksi mie kusinta. No. Kun kaikki tietää, että minä olisin kuitenkin voittanut. Sen takia minä haluaisin, että siellä joskus voitat. Pistäkää nyt tykkäys, niin kun tän meikä voitti tän ets-haaste. Ei ollut sullekaan etsi. Oli jo. Minä olen iloinen, että minä en edes hävisin. Okei. Okay. Ei voi haittaa, kun minä saan kuitenkin. Joo, et saa. Moro. Joo, ok. No. Siinä on nyt meikän sataset. Mä nyt flexaan mitenkään. En flexaa. Kattokaa, tää on ihan... Joo, täällä on satane, chillisti. Joo, nice. Mut ei muuta, että pistäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Ja sulle kai nyt tullut videoviikko, mä alan taas tekee aktiivisesti. Ja, joo, ei muuta. Nähdään. Oisitteko uskon, että mä voitan? Kommentoikaa, että kumman olisitte uskon, että voitti tää aste. Joo, nähdään taas seuraavassa videossa. Moro. Kahvi on hyvä, hyvä. Kahvi on hyvä, hyvä. Kapoit juo kahvia, tyy. Tää on hyvä. Kapoit juo kahvi. Kahvi on hyvää.